Laitetaan ne simmut kiinni ja saat kivan yllätyksen. Menikka, tuoppa ne ruuat, tai sä et saa yhtään mitään. Joo, joo. Eikös olekin kulta kiva yllätys? Nyt ei oo mun synttäri. Mutta lahjat on kivoja silti. Turpa kiema haluu mitään tyhmiä lahjoja. No mutta me ostettiin sulle tämmönen. Nyt ei oo mun synttärit. No kulta, tehdäänkö sillä, että poltetaan nää kaikki lahjat takassa? Vitsi, toi tutlu on tyhmä. Tönttönttönttön tyylikamenttön hissun kissu vaapulavissu. No niin, täällä kadulla myö asu. Hyvää huomenta, oppilaat. Tervetuloa lakaisutunnille. Tänään opetellaan luuden nostamista maasta ja oikeaoppista tapaa lakaista pölyjä. No niin, mitä te oikein odotatte? Menkää luutanne viereen ja kirkukaa epämääräisesti. Vautsi. Ensimmäinen kilpailija on Vihtori. Onneksi olkoon, eipä tonne. Seuraavaksi kaikkien leppari, elikkä Virpi. Onneksi olkoon, eipä tonne. Seuraavaksi se vampyyri siitä Twilight-leffasta. No niin, nyt kaikki turpa kiinni. Nyt meillä on kaikki kolme kilpailijaa ja vain yksi voi voittaa. Puuhapete! Ei. Puuhapete! Puuhapete! Pullat syödään ruoan jälkeen! Harri, haluaisitko pullaa ja maitoa? Nyt ne pullat pois ja ruokapöytää niin kuin olis jo! Harri, haluaisitko pullaa? No miksi me ei saada? Harri on niin laiha, sitä pitää syöttää. No niin, Harri, mennäänpä ottamaan pulla. Pitäisikö mun avata tää? Huomenta, pojat. Huomenta. Oli kyllä melkoinen ryyppiltä. Nyt maittaa aamupala. Mikä on ryyppi? Iskä sanoi, että ryyppi on osa sen työtä. En tiedä, mitä se meinaa. No niin. Kuka sinä oot? Anteeksi, mun nimi on Potta. Harri Potta. Herran pieksu, onpa tyhmä nimi. Moi. Varmaan mietitte, että miksi me ollaan täällä. Miksi me ollaan täällä? Mä olin just tulossa siihen. Ollaan täällä, koska kirkko tarvitsee rahaa ja me keräämme kolehtia. Mä en kyllä anna mitään rahaa. Antakaa please, kirkko on nyt tosi heikoilla. Me tarvitaan lisää viiniä ja ehtoollisleipää. Kaikki, jotka haluaa osallistua, kirjoittaa nimen tohon lappuun. No niin, valitettavasti se pilaruppaus oli siinä. Jos piditte smash like, niin mä tiedän, että haluatte lisää. Ja tehdään tämmönen pieni äänestys. Kummasta te haluatte mieluummin pilaruppauksen? Niin kuin Taru Sormusterrasta vai sitten Pirates of the Caribbean? Pistäkää kommentteihin, kumman haluatte mieluummin. Kumpi kommentteja tulee enemmän, niin se on sitten niin kuin seuraava pilaruppaus.